Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Mitä yhteistä on sukkahousuilla ja maantiesuolalla? Ei tarvitse närkästyä, en aio kertoa. Paitsi suolasta, parin minuutin kuluttua. Kävimme mustan jään kimppuun suolaamalla maantietä. Mistä syystä mausteet ovat pussissa ja pussit metrin välein? Se paljastuu tässä ohjelmassa, jossa ensin näytetään, mistä oli puhe vuosi sitten, ja sen jälkeen tarkastellaan, voiko tässä asiassa ylipäätään mikään milloinkaan muuttua. Kieltääkö laki pohjaveden muuttamisen ja pilaamisen? Kyllä, pohjaveden pilaamiskielto on ehdoton. Onko pohjaveden pilaaja vastuussa aiheuttamasta vahingosta? Kyllä. Onko suolauksen todettu aiheuttavan pohjaveden pilaantumista? Kyllä, monin paikoin. Tästä on kysymys, liukkauden torjunnasta suolaa käyttämällä. Onko tämä hyvä teko yleisen turvallisuuden lisäämiseksi vai vakava ympäristörikos, jonka seuraukset ulottuvat vuosikymmenien päähän? Ihmiset ovat asiasta poikkeuksellisen erimielisiä. Kun tein ensimmäisen suolausohjelmani 36 vuotta sitten, juupas-eipäs-asetelmat olivat yhtä lukkiutuneita kuin ne ovat tänäkin päivänä. Kenen antamalla luvalla tielaitos suolaa? Luvasta on vaikea sanoa, mutta meillä on tietty yhteiskunnallinen velvoite, meillä on tietty tehtävä ja kyllä me lähdetään siitä, että se tehtävä, jos nyt ajattelee talvikunnossapitoa, niin se pitää hoitaa ja suolaus on siinä yksi keino ja me ollaan valittu se keino pääteillä sitten liukkauden torjuntaan. Olisiko voinut tähän vastata, että omalla luvalla? Tietyllä tavalla omalla luvalla, jos ajatellaan tarkkaa juridiikkaa, niin suolasta ei suoraan kukaan kiellä, mutta jos ajatellaan pohjavesien kieltoa, sinänsä pohjavesien pilaamiskieltoa, niin siinä tietysti juridiikka tulee eteen ja tämähän meillä tunnetaan. Ei Suomessa voi vaatia kesäkeliä ympäri vuoden. Ja sanotaan, että jos merenkulku, joka voi verrata niin kuin tieliikenteeseen, jos sinne lähtee joku huonolla kelillä, niin ei siellä ole merenkulkulaitos levittämässä öljyä laineille, niin kuin tielaitos levittää suolaa. Sitä on hyvin äkkiä oikeudessa, jos lähtee merelle huonolla kelillä ja huonolla vehkeellä. Mutta maantielle voi lähteä kuka tahansa, millaisella kelillä vaan, ja vaatia, että pitää olla kesäkeli vuoden ympäri. Ja on korkeimman oikeuden päätöskin, että kun joku tepännyt liukkaalla kerillä ojaan, niin tielaitos joutuu maksamaan. Totta kai tielaitos sitten ajaa sitä suolaa sinne hullun lailla, kun tulee niille muuten kalliiksi. Ja tulevat sukupolvet, sanotaan parisadan vuoden päästä, kun tämä maa on tynkkysuolattu, niin kyllä ne kiroivat sitä hommaa. Kun Suomen luontoa maustetaan tällä menetelmällä, asia näyttää hallitulta ja hienovaraiselta. Mutta kun yhden talven suolat pannaan pussiin, vaikutelma onkin jo käsin kosketeltava. 20 kilon paketti jokaiselle maantiemetrille. Tämä määrä tänä talvena, ensi vuonna saman verran. Ja niin hamaan tulevaisuuteen, aina siihen asti, kunnes lakia ryhdytään noudattamaan. Kieltääkö laki pohjaveden muuttamisen ja pilaamisen? Kyllä, pohjaveden pilaamiskielto on ehdoton. Onko pohjaveden pilaaja vastuussa aiheuttamasta vahingosta? Kyllä. Onko suolauksen todettu aiheuttavan pohjaveden pilaantumista? Kyllä, monin paikoin. Vastauksenne osoittavat, että suolaus on lainvastainen toimenpide ja että kysymyksessä on ympäristörikos. Tässä maassa on kyllä havahduttu asbestin vaaroihin. On poistettu lääke- ja ruoka-aineet, joiden on vähänkin luuloteltu olevan haitallisia. On meuhkattu elohopeasta, bensiinin lyijystä, radonista ja entisten kaatopaikkojen maahan haudatuista ongelmajätteistä. Mutta tiesuola on ollut suojeluksessa, ikään kuin lain ylä- ja ulkopuolella. Mistä syystä? Ei tämä tiesuolaus ole lain ulkopuolella. Näitä suolausasioita käsitellään koko ajan meidän hallinnossa tapauskohtaisesti.
Montako syytettä on nostettu siitä, että on suolattu, kun se kerran on lainvastainen teko? Syytteitä en tiedä nostetun yhtään, mutta asiat pyritään saamaan kuntoon neuvottelemalla kehotuksia. Jos joku levittäisi öljyä mereen laannuttaakseen myrskyn ja helpottaakseen siten laivojen liikkumista, niin ministeriönne tai teidän alaisenne olisi hurjana paikalla. Ei siellä neuvoteltaisi. Suolalla on samankaltainen tarkoitus maantiellä, mutta ei ole näkynyt näitä rikosilmoituksia. Eikä ole viranomainen estämässä, kun tälläkin hetkellä maantiellä parhaillaan suolataan. Miksi? Kyllä tätä suolausta pyritään rajoittamaan, mutta kuten sanoit, nämä on tapauskohtaisia asioita. Niin, mutta voiko tällä vastauksella nyt sitten ikään kuin kuitata sen, että rikos kaiken aikaa tapahtuu, että ne on tapauskohtaisia? Pohjoisilmiöt on hitaita ja ei niitä narusta nykäisemällä niin kuin kuntoon saada, mutta suolausta pyritään vähentämään ja meidän hallintomme tässä tekee yhteistyötä tielaitoksen kanssa. Sitten kun pohjavesi pilaantuu, niin se on aika peruuttamaton se vahinko. Ei välttämättä aina peruuttamaton, mutta ne on hitaasti korjattavia asioita ja maksaa paljon. Ympäristöministeriössä minulle opetettiin, että laki kieltää pohjaveden pilaamisen. Että suolaaminen pilaa pohjavesiä ja että pilaaja eli suolaaja on vastuussa aiheuttamistaan vahingoista. Mihin tielaitoksen ainutlaatuinen asema ympäristön pilaajana perustuu? En sanoisi, että meillä on ainutlaatuinen asema ympäristön pilaajana. Lähtökohta on liukkaiden torjunta, joka on osa talvikunnossapitoa. Että osa talvikunnossapitoa on tietysti koko tienpitoa. Kyllä meidän tehtävänä on varmistaa liikenteen turvallisuus ja myös sujuvuus, varsinkin pääteillä koko talvikauden. 1960- ja 70-luvuilla suolaa oli pakko käyttää, koska sitä oli luvattu ostaa Neuvostoliitosta vuosittain tietty määrä. Se johti siihen, että pohjoisessa Suomessa, jossa tiemestarit kieltäytyivät suolan käytöstä, TVH:n auto ajoi metsän laitaan, nosti lavan pystyyn ja kippasi kuorman jäkälikköön yhteen kasaan. Nyt suola on Kemiran business. Siitäkö johtuu, että käytettävä on, vaikka järki sanoisi muuta? Se suola, mitä me pääosin käytetään, eli ruokasuola, se tulee pääosin saksalaista suolakaivoksista, ei Kemiralta. Kemiralta tulee kalsiumkloridia, jota jossakin määrin on ruvettu käyttämään myös talvisuolana. Ja Kemiran suolaahan me käytetään kalsiumkloridia sitten sorateiden pölyyn sidontaan. Mutta tämä suolaus tänä päivänä on aivan eri asia kuin mitä se oli 60-luvulla, 70-luvulla. Se on aika hienovaraista, olosuhteet huomioon ottavaa toimintaa, jossa suolaa käytetään vaan se tarve, mikä sinne tarvitaan. Vesilaki lähtee siitä, että pohjavettä ei saa muuttaa eikä pilata, eli sen lain pohjalta niin en hyväksy sitä missään laajuudessa. Sen takia olen lähtenyt ajamaan tätä asiaa eteenpäin, jopa eduskunnan oikeusasiamiehelle asti. Eduskunnan oikeusasiamies totesi vastineessaan, että on olemassa sellaisia asioita tielain puolella ja perusturvan puolella, jotka kävelee vesilain yli. Mitä mieltä olette vastauksesta? Se ei tyydytä minua tietenkään, koska tiedän sen, että vesilaki on ehdoton, sitä ei saa rikkoa. Yksittäinen kansalainen verrattuna tämmöiseen valtiolliseen tielaitokseen, niin tässä on erittäin suuri ristiriita. Kansalaisilta vaaditaan tänä päivänä kaikissa toimissaan, mitkä saattaa aiheuttaa pohjaveden vaaran, niin erittäin suurta tarkkuutta. Ja viranomaiset pitää siitä huolta, että näin menetellään myös. Tielaitoksella tätä ei valvota sillä tavalla. Mitä se on merkinnyt vedenottamollenne, että ei valvota? Se on merkinnyt kohonneita kloriitipitoisuuksia ja sen myötä haitat tulee verkostoon syöpimisinä ja tietysti terveyshaitat sen mukaan, kun niitä pitoisuuksia löytyy tarpeeksi. Jos pääsi sitten enäkkäin eduskunnan oikeusasiamiehen kanssa, niin mitä hänelle sanoisitte? Vaatisin kyllä tarkempia perusteluja tähän asiaan. Että jos laki kirjoitetaan kerta, niin minkä takia sitä ei noudateta sitten? Tämä vastaus ei kyllä minua tyydytä missään tapauksessa. Aion tätä viedä vielä eteenpäin. Mihinkä viette? Tarvittaessa vaikka kansainväliseen oikeuteen. Mistä syystä te kantelitte peräti kolmeen otteeseen eduskunnan oikeusasiamiehelle? No, minä olen koulutukseltani lääkäri ja lähinnä siksi, että tiedän kuinka paljon suolalla on haitallisia terveysvaikutuksia
Esimerkkinä mainittakoon kohonnut verenpaine ja mahdollisesti dementia, koska suolan, maantiesuolan tiedetään maastosta liuottavan alumiinia veteen. On tietysti paljon muitakin terveyshaittoja, mutta nämä on ehkä keskeisimmät. Ja sitten oli niin helppo vedota suorastaan kolmeen lakiin, nimittäin vesi, terveydensuojelu ja ympäristövahinkolaki kieltävät yksiselitteisesti pohjavesien pilaamisen, suorastaan vaarantamisen. Eduskunnan oikeusasiamies kertoi teille, että suolan käyttö aiheuttaa epäilemättä vakavia terveys- ja ympäristöongelmia. Ja että julkisen vallan on pyrittävä turvaamaan jokaiselle ihmiselle oikeus terveeseen ympäristöön. Ja että kielto pohjavesien pilaamisesta koskee myös maanteiden ylläpitäjiä. Mutta että toisaalta suolauksen tarkoituksena on liikenneturvallisuuden edistäminen ja että suolauksen kieltäminen olisi perusoikeuksien ja ihmisoikeuksien kannalta ongelmallista, eikä kieltoon nykyoloissa ole juridisia perusteita. Tässä on oikeusasiamies vedonnut myös vuodelta 1954 olevaan lakiin, jossa todetaan, että tiet pitäisi pitää tyydyttävässä kunnossa ja lumi- ja jääesteet poistaa. No, kyllä minun mielestä nykyään tiet ilman suolaakin ovat vuoden 1954 kriteereillä jopa kiitettävässä kunnossa ilman suolaa. Minun mielestäni minulla on tässä vähintään kolme lakia puolellani ja esimerkiksi tieliikennelaki näyttää unohtuneen oikeusasiamieheltä. Tieliikennelakihan nimittäin kehoittaa ajamaan tilanteen mukaista nopeutta, siis asettaa vaatimuksia myös tien käyttäjille. Että kyllä minä olen tätä hiukan ajatellut, että ehkä hiukan kärjistäen ja urheilutermejä käyttäen toteaisin, että oikeusasiamies hävisi omilla aseillaan, eli lain kohdilla noin 3-0, mutta julisti itsensä voittajaksi. Mistä syystä te olette julistanut yhden miehen sodan suolausta vastaan? En oikeastaan tiedä siihen mitään muuta syytä kuin, että pidän sitä täysin järjettömänä. Pilataan ympäristö, pilataan ihmisten omaisuutta. Ja ehkä kaikkein eniten juuri sen vuoksi, että olen autoinsinööri ja olen huolissani liikenneturvallisuudesta. Millä tavalla se liikenneturvallisuus mielestänne vaarantuu? Turvallisuutta on se, että olisi mahdollisimman hyvin ennustettavissa oleva pito. Eli oli se sitten liukasta tai oli pitävää, niin sen pitäisi olla kuljettajan ennustettavissa. Suolauksella ei saada aikaan ennustettavuutta, vaan sillä päinvastoin lisätään tätä liukkauden hajontaa. Jäinenkin tie tulee ensi vaiheessa liukkaammaksi, kun se suolataan. Toinen syy on se, että suola pilaa ajoneuvon tekniikan ja ennen kaikkea jarrujen tekniikan. Ja siitä seuraa se, että onnettomuusriskit lisääntyvät myös tätä kautta. Siis te väitätte, että suola aiheuttaa onnettomuuksia? Kyllä. Varsinkin takajarruihin kertyy suolaa ajon aikana. Mutta sen lisäksi jarrupalat tarttuvat kiinni niin, että ne eivät liiku juuri ollenkaan. Kuitenkin kovassa jarrutuksessa tämä jarrupalat sitten painuvat kiinni, koska jarruvoimat on niin kova, mutta eivät pystykään palautumaan. Se on aivan sama kuin vetäisi täydestä vauhdista käsijarrun päälle ja ei päästäisi sitä pois päältä. Auto kääntää peräpään eteen ja menee pusikkoon. Syntyy lehtiuutinen, että auto joutui tuntemattomasta syystä hallitsemattomaan liukkuun. Kyllä, kuljettaja menetti käsittämättömästä syystä ajoneuvon hallinnan tai että nuori hulikaani ajoi varomattomasti. Tällä leikkiautolla minä voin näyttää helposti sen, että mitä tapahtuu, kun auto jarruttaa. Normaalitilanteessa, kun sinun kuljettajan hallittavissa ja jarrut ovat kunnossa, niin auto menee sinne, mihinkä sen on tarkoituskin mennä, ja kuljettaja pystyy täysin hallitsemaan sen ohjausliikkeen ja jarrujen kanssa. Ongelmia tulee sitten, kun tekniikka pettää. Suolaminen esimerkiksi pilaa
takajarrut hyvin nopeasti. Ja tavallisissa oloissa jarrut eivät toimi ollenkaan, mutta lukkojarrutuksessa, kovassa paniikkijarrutuksessa ne lukkiutuvat täysin. Näillä teipin palasilla pystyn pistämään nämä pyörät lukkoon ja näyttämään teille, miten tapahtuu. Teipataan takapyörät, jolloin nyt takapyörät ovat lukossa, kun lähdetään samaan liikkeeseen. Kun auton takapyörät lukkiutuvat, niin sillä hetkellä ne menettävät sivuttaispitonsa. Ja siitä johtuu se, että auto tekee kansantunteman käsijarrukäännöksen. Menettää sivuttapitonsa ja kääntää perän eteenpäin. Jatkaa sitten perä edellä kulkuaan. Väittäisin, että suurin osa näistä kesäkelin selittämättömistä ojanajoista selittyy tällä ilmiöllä. Ja se itse asiassa näkyy niistä jäljistä, mitkä jäivät asfalttiin. Uutinen kertoi, että suolauksen vuoksi sillat ruostuvat 150 miljoonalla vuodessa. Tien pinnoitteet kärsivät satojen miljoonien vahinkoja. Ajoneuvokaluston rapautuminen ja suolan aiheuttamat onnettomuudet maksavat tuhansia miljoonia. Pohjavesivahingoille ei ole edes arvoa määritelty, ei myöskään suolan aiheuttamille terveyshaitoille. On siinä aikamoinen hinta sille, että rekka pääsee mäen ylös. Näitä selvitettiin erässä erittäin laajassa tutkimussarjassa 90-luvun alkupuolella, joiden perusteella tämä nykyinen suolauspolitiikka sitten tehtiin ja hyväksyttiin laitoksen johtokunnassa, niin siinä lähdettiin selvittämään näitä plussia ja miinuksia tarkkaan. Ja tämmöinen tutkimus maksoi muistaakseni 15 miljoonaa markkaa, ja näiden plussien ja miinusten kautta Valtion teknillinen tutkimuskeskus sitten teki kokonaisarvion tämän suolauksen kannattavuudesta. Ja tämä päätyi siihen että suolan käyttö kokonaisuudessaan on kannattava. On totta, että on erittäin vaikea hinnoitella toisaalta kuolleita, loukkaantuneita ja vielä vaikeampi tietysti pohjavesivahinkoja. Vaikka voi sanoa, että pohjavesivahingot, ottaen huomioon tämän ruokasuolan käyttö, niin ne eivät ole pysyviä, vaikka hitaasti paranevia sitten. Jos tästä joku nostaisi prosessiin, niin käsittääkseni tielaitoksella ei ole mitään mahdollisuuksia selvitä ympäristörikoksesta. Peruslähtökohta ei muutu. Vilkkaita teitä joudutaan suolaamaan, suolaa käyttämään, mutta toisaalta asioita kyllä tutkitaan ja mietitään korovia keinoja. Aina pitää muistaa, että nämä on tapauskohtaisia asioita, että se pitää niin kuin tapauskohtaisesti osoittaa, että nyt tässä rikotaan lakia. Kaatopaikkakin on aina tapauskohtainen asia. Jos sinne ajetaan ympäristömyrkkyjä, niin ei niitä sinne jätetä sen takia, että se on tapauskohtainen. No, kaatopaikkojenkin ympäristökuormitus vähän vaihtelee, riippuu siitä, minkälaista tavaraa sinne on ajettu. Olette innokas väistelijä. Ei kyse ole väistelystä, pitää olla. Vastauksissa on johdonmukainen selkeä. Tämä ohjelma esitettiin vuosi sitten, ja kuten suolatuilla teillä kahlatessamme olemme saaneet havaita, yksi ohjelma ei kesää tehnyt. Tästä syystä toisto oli enemmän kuin tarpeellinen. Monenko sukupolven päässä on se päivä, jolloin ohjelman nimeksi voitaisiin panna suolaa, suolaa, vähemmän suolaa? Se voitaisiin laittaa vaikka tänä päivänä. Ja voi sanoa, että 90-luvulla suolan käyttöä on kokonaisuudessaan vähennetty. Se ei välttämättä aina näy niissä tilanteissa, kun suolataan, mutta koko Suomen osalta ja voi sanoa, että kalenteriajan osalta sitä on vähennetty selvästi. Mitä mieltä suolauksesta? No, se on täysin perseestä. Se vaikuttaa kenkiin ja kengät on aina valkoiset. Joka päivä saa tulla lankkaamassa niitä ja eikä se tee autollekaan hyvää. Täysin hullua. No, pitääkö näitä autoja ruostuttaa tuon tiesuolan takia? Ennen aikaa ehdettiin talvella kesärenkkailla ja hyvin pärjättiin. Ja se on ihan riippuu siitä asenteesta, millä siellä ajaa siinä tielle. Suola ei ole hyvä. Kyllä se on kalassa hyvä ainakin. Kalassa se on hyvä. Kala ostamassa. Kun laittaa sitä määrätyn määrän. Mitä mieltä suolauksesta? Se on vähän sellainen juttu, että kohtuudella. Meilläkin on tuo pohjavesialus siellä Veikkolan puolessa, niin musta tuntuu, että siinä on aivan turhaa sitä.
Joku sanoi, että sillä seudulla on Suomen suolatuimmat pohjavedet. Pitää paikkansa, joo. Se on kyllä tosi tossa. Halvin mahdollinen konstihan se taitaa olla, mutta uskoisin tänä päivänä, että kun tekniikka kehittyy kaikilla lajialueilla, että miksei myöskin tällä alueella sanota, että jos puhutaan nyt maanteiden suolaamisesta, niin miksei tällä alueella voitaisiin niin kuin ruveta miettimään oikein ankarasti sitä, että mikä on toinen konsti. Vesi on meille kuitenkin aika tärkeä. Tiedän sanoa, että monellakaan sukuvietti ei ole niin kuin suurimmalla päällä kuin, niin kuin minulla. Niin. Sekö pohjavesi vaikuttaa siihen? Vaikuttaa. Niin. Niin, että autollehan se on tietysti paha. Niin, mutta jos ei suolattaisi, niin ajaisitteko ollenkaan talvella? Kyllä mä ajaisin varmaan. Tarviiks niitä niin hirveästi suolata? Niin, sitä mä just kysyn. Ei mun mielestä, oikeastaan. Eiköhän sen suolan kylvämisen takana piile jonkinlainen bisnes. Nyt pitäisi asiaa ehkä tutkia siltä kantilta, että kuka hyötyy. Taas rahastetaan, niin, että saadaan laittaa. Täällähän kaiken maailman turhuuteenhan laitetaan rahaa. Ehdotan, että maalämmöllä myöskin valtatiet pikkuhiljaa lämmitettäisiin, jolloin ei tarvita suolaa. Minkä vuoksi on vaikea saada suolalle vaihtoehtoja, kuten hiekka tai lämmitettävät risteykset? Suolaahan käytetään vilkkailla pääteillä. Jos ajatellaan, että sinne levitetään hiekkaa, se ei siellä kestä kauaa, ja tämä edellyttäisi sitä, että sinne sitten ajettaisiin rekkakuormittain hiekkaa uudelleen ja uudelleen. Ja tämä ei ole järkevää, vaan on järkevää käyttää suolaa, joka puhkaisee tämän ohuen jääkalvon, ja sitä kautta voidaan käyttää asfaltin omaa kitkaa hyväksi. Entäs kemikaalit? Eikö niistä olisi vaihtoehdoksi? No suola, joka on normaalia ruokasuola, on yksi kemikaali. Ja kaikki kemikaalit ovat omalla tavallaan hyviä ja huonoja. Maailmalla on rajoitussa käytössä tiettyjä kemikaaleja, lähinnä orgaanisten happojen suoloja, kuten formiaatit ja asetaatit. Niillä on tietty hyvä etu sekä tierakenteiden että varsinkin autorakenteiden korroosion kannalta. Mutta tällä hetkellä ei tarkkaan tiedetä niiden todellista vaikutusta pohjaveteen, ja tällä hetkellä niitä tutkitaan ympäristökeskuksen kautta. Mitä tielaitoksessa tällä hetkellä tehdään suolan haittojen torjumiseksi? Ensinnäkin akuuteissa tilanteissa me rakennetaan jatkuvasti pohjavesisuojauksia, ja tällä estetään, ettei pohjavedet suolaannu. Toiseksi koko ajan pyritään vähäiseen suolamäärään. Tieverkon talvihoito-ohjeistusta koko ajan muutetaan pikkuhiljaa siihen suuntaan, että suolaa käytetään vaan siellä, missä se on kannattavinta, eli viime vuosina ja ehkä todennäköisesti tulevaisuudessa tullaan tiestön talvihoitoluokitusta muuttamaan niin, että suolattu tieverkko vähenee ja sitä kautta talvikelit lisääntyvät. On tämä aika suolainen tilanne. Kyllähän se näin on, mutta ilman suolaa ei pärjätä, näin ei pärjätä muuallakaan maailmassa. Suolaa käytetään kaikissa niissä maissa, missä talvi vaikeuttaa liikennettä.